Ajattelin puhua hiukan sellaisesta asiasta. Se asia oikeastaan on sillä, että luottamusta niin kuin pyritään saamaan ihmisiin. Ja mä nyt puhun ihan suoraan nimillä. Kauan ollut se ajatus, että en puhu nimillä, mutta nyt oikeastaan on saavutettu se piste, että sillä periaatteessa on mitään väliä. Siis nyt otetaan esimerkiksi vaikkapa kierrosvalvoja, pariskunta, toukkarit, Sauli ja Anu. Niin silloin kun mä olin vielä mukana, mulla oli hirveän niin kuin kova kunnioitus ja katoin ylöspäin heitä. He oli erkkareita silloin. Ja sitten myöhemmin menivät englanninkieliseen seurakuntaan kierrosvalvojiksi, joka käsitti koko Suomen ja sen jälkeen pääsi tähän suomenkieliseen kierrostyöhön. Niin mä jotenkin heitä ihailin siinä, että kun he on niin antaumuksellisia, että he on jopa niin kuin, he on käynyt Gileadin, he on ollut lähetystyössä, he on opiskellut uuden kielen. Kuinka vaikeeta on mennä ulkomaille, tai siis tonnekin Afrikkaan, missä he oli, ja opetella swahilin kieli. Se on aivan uskomattoman vaikeeta. Niin he niin kuin, siinä on suurin piirtein, mä ajattelin, että siinä on suurin piirtein niin voimakas se Pyhän Hengen vaikutus, että Jehova auttaa heitä siinä sitten. No mut samalla mormonitkin oppii. Lähetyssaarnaajat tulee Suomeen, niin he oppii niin kuin paris kolmes kuukaudessa puhumaan jo suomea ymmärrettävästi. Niin ja silloin mä olin itse tienraivaa ja olin varmaan vanhimmaksi on nimitetty, mutta kuitenkin silloin ne oli Mynämäellä erkkareina, niin mä sitten pyysin. Tai mulla kesti kauan aikaa niin uskaltaa pyytää Saulia kentälle. Olisin halunnut pyytää, mutta en vaan niin uskaltanut. Sitten näin jopa painajaisia siitä, että mä pyysin unessa niin Saulia kentälle. Ja Sauli on kieltäytynyt, että ei kuule, sun täytyy mennä kuule oman seurakunnan ystävien kanssa, että en mä lähde. No, me oltiin sitten ihan oikeasti kentällä. Joskus käytinkö me pari kertaa vai? Ja oli ihan mukavaa, mutta Sauli olikin ihan tavallinen ihminen, mutta siinä vaan huomasin sen, että kuin iso vaikutus mun itteeni on niin kuin ihmisillä. Ja nyt sitten, kun hekin on kierrostyössä, niin jotenkin se, että kuinka he osaa niin kuin ottaa ihmiset ja osaavat olla tekemisissä, niin heillä on siis valtavan hyvät ihmissuhdetaidot. Tosin kuin meikäläisellä, niin mä olisin varmaan ihan solmussa ihmisten kanssa. Mutta ehkä siihen hommaan, niin no joo, onhan siinä sitten vertaavaksi Mäkisen Jarmon, niin onhan se aika tönkkö niin kuin persoonaltaan. Mutta Sauli on hirveän sellainen ihmisläheinen ja sama Anukin, että Anulla on niin kuin valtavan hyvät semmoiset ihmissuhdetaidot. Sillä on koko ajan semmoiset tuntosarvet pystys. Se osaa aistia ja en mä tiedä, niitä on vaikea selittää, mutta semmoiset niin kuin piirteet jotenkin sitä ajattelin ennen, että semmoiset piirteet niin kuin tavallaan ihmisessä, että he on päässyt niin kuin tavallaan next levelille, että ollaan niin kuin lähempänä Jumalaa, että mulla on niin paljon edistymistä vielä. Sitten kun hekin aloitti suomenkielisen kierrostyön, niin jotenkin se oli erikoista, kun he kävi niin kuin tuokin Honkajoen seurakunnassa koko seurakunnan läpi ja halas kaikki. Siis hieno elehän se on sinänsä, mutta kun tuntee Anu ja Saulinkin entuudesta, niin ei ne nyt ihan niin voimakkaita halaajia oo, tai Sauli ainakaan, että siinä oli vähän semmoista niin kuin roolia siinä niin kuin halaamisessa, että
ystävät tietysti otti sen ihan niin kuin, että vau, wow, niin kuin, että lähimmäisen rakkaus ja näin, mutta että jos toiset vetää roolia, niin enkä mä syytä niin kuin Saulia ja Anua siitä, että ne mitään roolia vetäisi, mutta että tota, niin kuin sitä pohtinut justi, että mä uskon, että he on ihan aidosti ja vilpittömästi niin kuin tosissaan mukana, koska ei tommoista niin kuin roolia ei pystyisi vetämään millään teeskentelemään. Et se, että hekin on Gileadin käynyt ja ollut vaikka kuinka kauan koko ajan palveluksessa, ja se, että niin kuin heidän aivot on jo niin kuin muokkautunut siihen, että mitä se järjestö on, ja he on niin kaiken kuullut, kaiken nähnyt. Se on tavallaan tehnyt niistä niin vahvoja, ja he on niin vakaan kannan ottanut järjestön puolelle, että siinä ei, niin kuin, ei mikään todiste pysty hetkauttaa sitä. Tai viime kädessä he ei ainakaan halua kuunnella mitään, jos joku rupeaa esittämään kritiikkiä. Mutta vaikka heillä on noin hyvät ihmissuhdetaidot, he on noin vakaita ja järkähtämättömiä, niin silti tosi, tosi surullista, siis mä tunnen sydämessäni surua sitä kohtaan, että koska mä tiedän, että he ei ole objektiivisesti tutkinut kaikkia asioita. He on vaan ottanut sen kannan järjestön puolelle tutkimatta siis ihan täysin kaikkea. Ei se tavallaan se ihmissuhdetaidot ja se vilpittömyys ja luja vakaumuskaan tee sitä asiaa oikeaksi. Yhtään sen oikeammaksi. Mutta itselläni on ollut hirveän vaikeet silloin alkuaikana, kun mä heräsin tuosta järjestöhypnoosista, mielenhallintakoomasta, niin mulla on ollut niin vaikea tajuta sitä, että kun paljon tuommoisia ihmisiä, niin kuin toukkarit ja yleensäkin kaikki kierrosvalvojat ja Rajalehdon Raimo, rauha hänen sielulleen, Trukenin Kai, siis paljon tämmöisiä niin kuin uskon esimerkkejä, mitä on jäljitellyt, Palmarin Kaukoja, Meriläisen Untoja, Nurmentoni, Hakamäen Antti. Ja monet tienraivaajat, Piltosen Olli-Matti. Niin jotenkin ei vaan on ollut niin vaikea uskoa sitä, että miten he kaikki on voinut, niin kuin sivuuttaa nämä asiat eikä tutkinut niin tarpeeksi. Ihan samanlainen olo kuin silloin, kun tuli mukkaa totuuteen niin sanotusti. Ihan samalla tavalla mä mietin sitä, että miten mä oon voinut ymmärtää tämän totuuden, että kaikista maailman miljardeista ihmisistä, niin eikö kukaan ole niin kuin hoksannut tätä? Nyt on ihan sama tilanne. Nyt taas mä oon samassa tilanteessa, mä mietin, että mikä nyt on, että kun ei, noin fiksut ihmiset ei vaan niin kuin näe. Eiks ne tutki? Tai siis eihän ne tutki. Jos ne tutkis riittävän syvältä, rehellisesti, objektiivisesti, haluaisi tietää mikä on totuus. He kyllä näkis se. Ja jotkut varmaan onkin tutkinut, mutta he on vaan löytänyt sen, että okei, tässä on järjestön vastasta. Ei voi mitään, en mä voi tehdä tälle mitään. Kukaan ei voi muuttaa niitä opetuksia. Sä löydät jotain negatiivista tai epäraamatullista, niin sun pitää suu kiinni siitä. Muuten sulla on kaksi vaihtoehtoa. Tai siis sulla on kaksi vaihtoehtoa, joko vaieta siitä. Tai nostaa kytkintä. Mutta silloin sä menetät, jos sä nostat kytkintä, niin sä menetät kaikki läheiset. Ihmissuhteet ja mitä kauemmin sä oot ollut järjestössä, niin sitä suuremman palansa menetät elämästä, kun sä oot luonut kaikki ihmissuhteet järjestöön, järjestön sisäpuolelle. Ja yhtäkkiä ne kaikki katkee. Niin sit sä vaan nielet sen karvaan palan.
etkä palaa siihen enää. Et varmaan sen takia Saulikin, niin kun sen yhden veljen komiteasta, Isaac Witherspoon vai mikä se oli, niin ei se komitea ollut, kun se oli vissiin käymässä siellä ennen komiteaa, niin tämä kysyi tämä Isaac tältä Saulilta, että miten tämä vuosi 1914 tai siihen liittyvä niin kun kysymys, niin Sauli oli vaan kysynyt, että missä on vessa. Tämä oli lähtenyt vessaan. Ja kun hän oli tullut sieltä, niin ei palattu enää koko asiaan. Missä on vessa? Sama Raimo Rajalehto teki mulle tämän, että kun me tutkittiin silloin. Ja mulla tuli kysymys sitten, kun oli kasteesta tutkittiin, niin mulla tuli kysymys, että no mikä se Johanneksen kaste sitten oli? Niin Raimo, että aiku hyvä kysymys, ja veti sieltä muistivihon jostain Bovarista. Minäpä kirjoitan sen tähän ylös. Todella hyvä kysymys. Sitten laitettiin muistivihko pois. Sitten jatkettiin samasta kohdasta, mihin oli jääty. Enkä mä saanut koskaan vastausta siihen. Niin, Jehovan todistajat on tosi taitavia myöskin psykologiassa ja kiertelemään asioita. Heistä on niin vaikea saada, jos joku ulkopuolinenkin yrittää saada heiltä selvän vastauksen, niin he onnistuu halutessaan kiertelemään sen ihan täysin solmuun sen haastattelija. He on kuin semmoisia liukkaita saippuita, että ei niin kuin mistään saa kiinni. Sun täytyy tietää justiin tarkasti, mitä sä kysyt ja pysyä siinä ja palata uudestaan vaan niin kauan siihen, että saat vastauksen. Mutta eipä siinä.